Me käsitellään hakkerismia, hakkerointia, hakkereita. Voiko niistä olla hyötyä yhteiskunnalle ja millä tavalla ja minkälaista haittaa ne aiheuttaa? Hakkeri-sana on aika ladattu sana. Jotain häijyä ja pimeetä. Tiedettiin siitä, että se tekee jotain tuhmuuksia. En mä voi puhtaalla omautunnolla väittää, että niin kuin mä toimisin aina jokaisessa tilanteessa täysin moraalisesti ja eettisesti oikein. Mitä siinä sitten näkyy? Onko siinä semmoinen niin kuin diagrammi tai miltä se näyttää? Onko se ja varmaan se yleisin käsitys on se, että hakkerit on rikollisia, että hakkerit murtautuu ja tekee pahoja. Näinhän se ei ole. Niin, en koe ollut tietoverkkorikollinen. Se on niin kuin yksi niistä jutuista, jos tuli vähän semmoinen, niin kuin, että oh shit, että nyt mä mentiin liian pitkällä, että ei ollut niin kuin tarkoitus. Kun mulle aika usein tulee nuoria, taitavia tietokoneen pelhoja, joilla oikein niin kuin sormet syyhyä, että haluaisi päästä jonnekin hakkeroimaan tai murtautumaan jonkin järjestelmään, niin on tosi hyvä, että voi sanoa niille, että okei, mene ja murtaudu Microsoftille, se on ihan laillista. Mä en ole koskaan tykännyt siitä, että ihmisiä lokeroidaan tosi silleen, koska se, niin kuin, ihmiset ei sovi laatikoihin, se ei, niin kuin, kissat sovii laatikoihin, ihmiset ei sovi laatikoihin.